Joo, eli nyt sitten katsotaan aloitetaan tästä vaikka 25 kilon näistä itseasennuspainoista kokoamaan ja katsotaan miten se kuuluu sitten ankkuroida. Eli näet nyt sitten, otetaan tällainen yksi kiekkopaino ja aloitetaan sillä se homma tekemään, että pujotetaan tuolta kiekkopainon reiästä läpi tämä kettinki ja lukitaan se ketjun pää. Otetaan hiukan lisää tuohon, niin saadaan sinne varmistussakkeli. Ketjun pää tuohon itse runkoketjun kiinni. Sakkeli kiinni. Noin. Ja näissä on hyvä aina näissä vedenalaisissa liitoksissa niin varmuuden vuoksi aina käyttää kahta sakkelia, koska ne on halpoja ja se antaa sitten vähän lisäpitoa sille, että pistetään tuohon toinen sakkeli, että se on niin kuin varmistussakkelina toinen, että jos se jostain syystä irtoaa se sakkeli, niin toinen jää sitten pitämään. Sen jälkeen sitten vaan jakoavaimella kiristetään sakkelit kiinni. Sitten kun me ollaan nämä sakkelit kiristetty, niin suositeltavaa olisi käyttää varsinkin noissa kiinteälenkkisissä painoissa, miksei myöskin tässä, niin tällaista niin sanottua varmistuslankaa. Tämä on ihan muovipäällysteistä jäykkää kupari sähköjohtoa. Ja se laitetaan tosta sakkelin tuolta hahlon läpi ja sitten on sakkeliruuvin reiästä ja kierretään se varmistuslanka kiinni. Ja nyt jos jostain syystä toi liitos on löysä tai se ajan myötä siellä liikkeessä pääsee löystymään, niin toi lanka estää sen, ettei se lähde pyörimään toi sakkeliruuvi tuolta itsestään auki. Ja sitten vielä tuohon toiseen toinen. Tuolta läpi ja reiästä ja kiinni. Nyt tämän jälkeen kun meillä on tää yksi paino on saatu tuohon ketjun päähän, se roikkuu tuossa, niin tää on sen verran kevyttä 25 kiloa vielä, että tän pystyy yksinkin laittamaan tai sitten kaverin kanssa, niin mennään veneen kanssa sinne poijupaikalle, mihin se halutaan se poiju asentaa, niin lasketaan ketjun varassa tää yksi paino sinne meren tai järven pohjaan. Ja sitä pystyy sitten hiukan liikuttaa, jolloin se menee heti oikeaan paikkaan, kun se ei paina kuin sen 25 kiloa. Nyt meillä on se yksi laskettu sinne pohjaan, se paino. Tämän jälkeen tässä on ihan hyvä olla kaveri mukaan. Tai sitten se voi tehdä yksinkin. Niin kuvitellaan, että toi ketju menee tossa nyt sinne veden alle ja sen jälkeen niin ruvetaan sitten lisäämään tarvittava määrä siihen painoille. Toinen kaveri antaa sieltä ketjun ja toinen painon ja vedetään sieltä suurin piirtein aina löysät pois ketjusta ja sitten se pudotetaan vaan sit vettä pitkin sinne jonon jatkoksi sinne painoksi. Ja tämän jälkeen niitä sit painoja on siinä, meidän tarvii varmaan niitä kaikkia laittaa, ja sitten on aina hyvä, kun siinä on 1 tai 2 painoa laittanut, niin sit ottaa tukevasti kiinni ja vetää sieltä löysät pois, ettei jää löysää ketjua, että se on nipussa siellä. Ja näitä painoja sit laitetaan sinne niin paljon, kun ollaan sit laskettu ja mitoitettu sen oman veneen tarpeen mukaan, että se pysyy varmasti paikallaan. Ja nyt kun me ollaan sitten saatu sinne riittävä painomäärä sinne pohjaan näitä ankkuripainoja, niin ketjun pää on pidetty tietysti koko ajan pinnalla, niin otetaan se poiju. Ja poijun päässä oli tää pultti, mikä poistettiin sieltä alun perin. Täällä on reikä suunnilleen 50 millin päästä putken päästä, niin nyt laitetaan tää ketju putken sisälle. Työnnetään tää pultti ketjulenkistä läpi ja reiästä läpi ja kierretään toi kiinni. Ja tässä poijun koonnissa sit tarvitaan jakoavain 2 kappaletta tai 2 kappaletta 24 millin kiintolenkkiavaimia. Näillä sitten kiristetään toi poijuankkurin alapään pultti kiinni. Sitten on vaihtoehtoja se, että jos haluaa
niin tää voidaan myöskin tää koko poijuketju viedä täältä putkesta läpi. Se voidaan laittaa tän pultin alle tai sitten jopa sakkelilla tänne, niin sit maksimoidaan se kiinnitys, mutta siinä on tuulisessa paikassa ainakin se kolisee siellä putkessa sit toi kettinki. Mutta tää oli periaate, miten tää asennetaan.